Mulla oli hirveän kuuma, koska mä just työksin koulusta kotiin ja kun tulin kylmästä sisälle ja lämpimään ja mulla oli talvivaatteet päällä, niin mulla tuli ihan hirveän kuuma, joten mä oon vähän punainen. Mutta mä en voinut antaa tämän videon yhtään odottaa, joten aletaanpas hommiin. Kuten tästä otsikosta taas voi päätellä, niin tämä on unboxing. Tässä on mun synttärilahja, minkä Roosa osti mulle eBaystä tammikuussa siis. Tämä saapui tänään tänne Lahteen meille Kiinasta, eli no tietysti eBay tilattu, niin tämä on tullut Kiinasta. Ja minä olen hyvin innoissani tästä. Aloitetaan tämän avaaminen, mä tunnen sen jo täällä. Tämä on oikein pehmosen tuntunen, koska tässä on jotain pehmusteita ympärillä. Mitäs mä nyt tän avaan silleen kivasti? Mä taas... Jee. Yeah. Tuosta noin. Ai se on vielä kiinni. Kuka oikeasti on keksinyt, että tälleen voi kiinnittää nää? Se vaan venyy. No, otetaan tästä reunasta sitten vaan. No niin. Sisällä on pehmusteita. Mä en tiedä kuuluuko mun ääni, kun mä vaan niiskutan. Mutta no, täältä paljastuu musta laatikko käärittynä tämmöseen, mikä tän muovi nyt on nimeltään. Tadaa! Nyt tulee kyllä aivastus. Joo, tässä on tää mun musta laatikko. Ja näistä ingredientseistä voitte päätellä. No okei, voitte päätellä muutenkin. Täällä on luomivärejä. Avataan tämäkin laatikko vielä. Täälläkin on vähän pehmusteita. Kuplamuovia. Vaan se kuplamuovipussi. My God. Ja uusi musta laatikko. Tää katsotaan miten tää nyt toimii. Tää aukeaa tästä. Holy shit. Tää ensimmäinen näky on jo niin loistavan täydellinen. Tässä on nauhat, että millä tän saa ilmeisesti jo vedettyä näin. Nää on ihan erillisiä paletteja. Oh my god, nää on niin ihania. Siis kattokaa tätä värien määrää. Tässä on vasta toinen kerros. Tässä vissiin kolme kerrosta näitä. Joo. Sitten on vielä yksi kerros, jossa on tällaiset värit. Saanko tämänkin tästä vielä? Joo. Sitten jäljelle jää tyhjä muovinen laatikko. Holy shit! Oh my fucking god! Nää on tosi kevyitä, nää laatat. Nää on aika pieniä tosiaan nää niin kuin paletit. Nää on mun aika karkeasti sormenpään kokoisia. Mut täällä on ihan sikana värejä. Täällä on mattasävyjä. Täällä on kiiltäviä sävyjä. Tollasia niin kuin metallihohtoisia kimalleklitteri. Täällä on siis älyttömän paljon näitä. Täällä on tosi ihana... Tai ylpäpä. Täällä on tosi ihania niinku sävyjä, siis nääkii, siniset. Tai tossa on useampaa eri kultasta, tai tällaista oranssia kultasta. Tossa on ihan oranssi, pinkki, täällä on mustakin. Ja ihan tollanen mattavalkoinen löytyy. Nää punaisen sävytkin. On näissäkin tietysti niinku keltaista oranssia. Jesus. Jeesus on olemassa. Ja tässä on 252 väriä. Ja mä voin linkata tuohon alas, että mistä tää niinku mikä tää on, minkä ostin eBaystä. Jos se on vielä siellä myynnissä, koska eBayssähän on just se, että siellä on eri myyjiä, niillä vaihtuu ne tuotteet ja niinku, niitä joitain tuotteita ei enää ole. No siis tosi vaikea selittää. Tiedätte miten eBay toimii, mutta katsotaan jos tää on vielä siellä, niin mä linkkaan sen tohon alas. Mutta me yritetään saman tien testata, että minkä pigmenttisiä nämä värit on. Mä en vaan uskalla avata näistä muoveista. Missä järjestys? Mä haluan pitää vielä tämän niinku saman järjestyksen. Nää punaiset on päällä ja sitten nää niinku kylmät värit on tuolla alla. Ja sitten tässä välissä on nää
epämääräiset. Mä oon niin liikuttunut tästä hetkestä nyt kyllä, että... Oi. Mies nyt siitä läpi, kiitos. Aha, tässä on vielä niinku sen muovin lisäksi. Niinku näkyy, tässä näkyy mun peilikuva, niin tässä on tota kalvo. Nää on pakko säilyttää. Nää kalvot. Oh, ihana meikkien tuoksu. Siis tiettäkö, kun niinku tällaiset paletit tuoksuu semmoselle tietynlaiselle. Tos näkee vielä paremmin. Nämä kivärit tässä. Kokeillaan vaikka... Mihinkäs mä etin sen? Mulla on sivellin tässä, niin... Kokeillaan tosta alariviltä tota... Tätä näin pinkkiä. Se tulee tosi hyvin tuohon. Se näyttää jo tässä tosi hyvältä. Pistetään tuohon ranteeseen vähän se. Juu. Hyvin näkyy. Kokeillaan miltä näyttää vaikka toi valkoisempi tuolta. Tuo. Ei ihan röömimmaisin. Aika väkivaltaisesti nyt kyllä hakkasin tuota valkoista. Musta tuntuu, että tää valkoinen on kuuluisi olla vaan joku pohjaväri. Mut se jäi tähän kyllä ihan hyvin sutiin. Pitäis nää pois. Kokeillaan vielä tota yksi. Otetaan vaikka toi keltainen tosta. Miksi se näkyy siinä oranssiin? Se pitäis olla keltainen. Miten mä osoitan? Juu, se kuitenkin. Tää vähän varovaisemmin tällä kertaa. Huomasin, että esimerkiksi toi valkoinen on paljon pehmeämpi kuin mitä toi punainen oli, tai toi pinkki. Kai se on sitten niinku sävystä riippuu, kuinka pehmeät nää on, koska tää keltainenkin on aika kova paletti. Tääkin jää hyvin tähän sutiin kiinni. Jätetään tohon uusi laita. Noin se näkyy. No vähän huonosti näkyy tuossa kameralla, mutta siis... Hyvin pigmenttisiä värejä ovat. Joo, olen aivan älyttömän tyytyväinen tähän ostokseen. Tai no siis eihän tämän mun ostos ollut, vaan siis synttärilahja. Tämä maksoi 13€. Nämä kaikki yhteensä, siis tämä koko paketti. Ja mä nyt laitan nää takaisin tänne laatikkoonsa. Tässä mä tuun säilyttämään näitä. Näin mene mun meikkipussiin tai minnekään nää värit. Ja mun pitää olla tosi varovainen tän kanssa. Noin, rusetit tänne väliin. Ja kansi kiinni ja kuulemiin. Tämmönen unelmien musta laatikko. Tää ei oo poksuvaa kuplamuovia. Minua on huijattu. Siis kattokaa, on tällaista. Tää vaan niinku... Ah, yks poksahti. On meinaa hyvää kiinalaista kuplamuovia. Tää selkeästi suunniteltu, ettei se yhtään poksuisi, kun se lähetetään tulemaan. Tänkin mä varmaan säästän tässä. Pistää tää takaisin laatikkoon. Hui meseliä. Tää on kyllä tää laatikko, tää pahvilaatikko vähän kärsineen näköinen. Tossakin tollen taitos. Tän näkyy vähän tollasta repsotusta siellä täällä. Mutta se nyt ei haittaa. Ei ole koiraa karvoihin katsominen, koska nämä värit tosiaan oli testimme mukaan erittäin hyviä. Ja sitten mulle vielä jäi tämä. Uu,
uusinta uutta muotia nyt Lontoossa ja Pariisissa ja Roomassa ja New Yorkissa tänä keväänä. Lumihattu.